Iltaa kaikille. Minä olen Jorma Tahkola. Tämän kokeen ylituomarina toimin. Ja alun perin minä olin varamiehenä. Jose Asko piti olla varsinainen, mutta tuollaisista syistä Asko kilpailee. Minä tein sitten ne ylituomarihommat. Mä olen sitten Keski-Suomesta Kinnulasta tänne tullut ja itse olen lähtöisin Oulun seudulta 30 vuotta ollut Keski-Suomessa. Karhukoiria on harrastanut tuolta 87-8 lähtien. On ollut koiria, joilla sitten joskus on pystynyt kilpailemaankin jo. Täällä on joku puhunut, että Pyhäselästä 10 vuotta sitten oltiin Pyhäselässä ja ainakin 3 muuta meidän lisäksi oli paikalla siellä. Ja silloin se ehkä alkoi uudestaan tämä mun karhukoira sillä tavalla, että on sillä sen verran merkitystä. Kakkosella kisalla sattui voittamaan ja väärien miesten kanssa puhuin, niin joutui näihin hommiin. Eli sitten olin karhukoiran jaostossa ja karhukoiran jalostusneuvojana 7 vuotta. Ja sillä tavalla sitten tähän hommaan vähän enemmän mukaan. Mutta se siitä. Itse koe huomenna 16 koiraa. Paikkansa ansainnut. 168 pistettä oli alin pistemäärä 2 ykköstä, niin taso on aika kova. Ja se on hyvä. Sitten luoton mustaan koiraan taso sieltä aina pikkuhiljaa nousee ja 16 Suomen parasta alle 3-vuotista karhukoiraa huomenna mittaa. Ja toivotaan kaikille mahdollisimman tasapuolisia maastoja, mistä äsken kuultiin, että sieltä löytyisi niitä pelikaveria. Ja toisaalta arvostellaan sitten tuon vihreän sääntökirjan mukaan, uuden sääntökirjan mukaan. En aio kurssia käydä sen osalta. Sen verran siitä, että siellä hakuaika pitää nykyään ilmoittaa. Hakuaika alkaa kello 8.30. Hakuaika on 6 tuntia. Plus se keskerän, jos on penkki kesken, se hakuletti loppuu. Mutta ei sekään, jos se menee yli tunnin. Pimeys tulee kello 16. Eli arvostelu loppuu kello 18. Ampumatilaisuutta ei oteta kello 16 jälkeen. Mutta niitä tarkkoja ja muita asioita haukkuaikaa niitä saa. Mun mielestä se kattelin tossa, niin kyllä 4 on niin pimeät, että se on siinä, että ei katsota sen enemmän. Yleisesti ottaen tietenkin täytetään se maastokortti niin kuin kuuluu ja tuomarit olette siinä niin kuin monessa mielessä avainasemassa siinä maastossa siitä, että teidän tehtävä on kaikissa tilanteissa toimia niin, että se koira saa mahdollisimman hyvän tuloksen. Eli tarkoittaa esimerkiksi sitä, että teillä pitää olla koko ajan niin käsitys siinä, missä mennään. Teidän pitää kaikissa tilanteissa pystyä sanomaan koira ohjaajalle, paljonko erää on kulunut, paljonko haukkuaikaa kasassa ja niin edelleen. Kun se tulee se uusintahaukku, kun nyt puhutaan 30 minuutin uusintahaukku, teidän pitää tietää, milloin se 30 minuuttia tulee täyteen, että osataan toimia. Eli myöskin niin tuomariryhmä toimii sillä tavalla, että saataisiin sieltä metästä mahdollisimman hyvä tulos. Ja olen monesti miettinyt näitä arvokisoja ja juttuja paikkoja, niin nyt kun te menette sinne mettään, niin te olette jonkun kyydissä tänne tullut. Teillä on kaikenlaisia tuttavuuksia, niin kuin meillä jokaisella. Arvostelkaa huomenna sitä koiraa, minkä te saatte sinne mettään ja sen perusteella, mitä se huomenna tekee. Älkääkä miettikö, mitä se kaverin koira tekee siellä jossain muussa maastossa. Se koira, mikä teillä on arvosteltavana, arvostelette sitä ja sääntöjen mukaan. Silloin menee kaikki hyvin. Hakulenkit merkitään sinne maastokorttiin niin kuin ne nyt kuuluu, eli siinä tulee myöskin tämä GPS-paikantamisen käyttö. Ja onko joku sellainen koiraohjaaja, joka ei käytä GPS-paikantamista? Kukaan ei nostanut kättä. Eli kaikki käyttää. Se tarkoittaa, että merkitään siihen se, että tätä GPS-paikantamista käytetään koiran arvostelussa.
Se tarkoittaa myöskin sitä, että koiraohjaajalla on velvollisuus kaikissa tilanteissa ryhmätuomarille ja myöskin se toiselle tuomarille näyttää se tarvittava tieto siitä. Jos mahdollista, niin antakaa se laitetieto, mutta joka tapauksessa ainakin teidän pitää se näyttää. Ja mikäli se koiraohjaaja siellä maastossa sanoo, että kun tämä nyt jostain syystä ja niin edelleen. Selitykset on poikki siitä. Vetäkää henkselit päälle, tulkaa pois. Eli koiraohjaajat tiedät, että teidän pitää näyttää se homma. Mitä se koira milloinkin tekee. Riippumatta siitä, onko sitten jossakin semmoisessa paikassa, mikä ei teitä ehkä mieli. Mutta tämä on reilua peliä tänä päivänä, niin pitää näyttää, onko se tieto vai hirvillä vai missä se koira on. Elataan reilusti kaikki. Hausta ei se enempää merkitä. Ne hakulenkit, kun pannaan koira hakemaan ja sillä hyvä. Sitten löytötehokkuutta, niin se on sitten ajan ja matkan suhe. Ennen kaikkea se löytölenkki, etäisyys, löytömatka sillä tavalla, kun tänä päivänä mitataan reittipisteitä, mutta myöskin etäisyys suoraan. Ja myöskin otetaan vähän huomioon sitä, että kauanko siitä kuviosta on haettu, mutta aikaa on mennyt. Löytöhaukku 90 minuuttia, 60 minuuttia riittää 10 ja muutenkin mennään sääntökirjan mukaan. Jos minä kaikkea sanon, niin sääntökirja on se, minkä mukaan toimii. Ja 90 minuutin kohdalla niin pyrkikää siihen, että siinä vaiheessa ollaan siinä ensimmäistä ampumatilaisuutta ottamassa ja tekemässä ensimmäistä karkkoa. Ampumatilaisuus huomenna, niin eli ainakaan ensimmäisellä kerralla yrittäkökään liian lähellä. Vähän tietenkin maasto ja paikan mukaan, minkälainen se on, mutta ei sinne tarvitse 30 metriä mennä. Me lähestytte sitä sillä tavalla, kun maasto teidän salli ja ensimmäisellä kerralla riittää vaikka 100 metriä, jos se paikka on niin paha, että ei pilata sitä hommaa. Ja koiraohjaaja antaa ainakin se ensimmäisen tarpeen. Sen jälkeen se voi antaa, jos se ryhmälle passaa. Sitten haukkutyöskentelyn laadussa, niin sen pitää kaikkeen täyttyä, mitä siellä sääntökirjassa sanotaan haukkuajan suhteen, työskentelyajan suhteen, ampumatilaisuuksien ja karkkojen. Sitten pakenevan hirven seuraaminen, siellä on ihan selkeä taulukko, mistä pisteet tulee. 5 kilometriä riittää siinä kymppiin, riippumatta siitä saiko se kiinni vai ei. Sitten on se pysäyttäminen, joka on vähän erilainen kuin aikaisemmin. Eli kymppien pitää olla 2 30 minuutin uusintahaukkua. Kiinteätä uusintahaukkua sanoo sääntökirja plus 1 10 minuuttia. Ja se kiinteä uusintahaukku. Oikeastaan sama asia koskee myöskin löytöhaukkua. Niin, kun käytetään GPS, niin olen ainakin itse huomannut joissakin kokeissa sen, että hyvin herkästi katsotaan sitä, että onko sillä se piste, pysyykö se siinä. Niin siinä pitää se vanha maalaisjärki ottaa käyttöön sillä tavalla, että ei se koskaan se hirvi voi olla silloin, että se on siinä punaisessa pisteessä. Niin löytöhaukussa kuin siinä kiinteässä uusintahaukussa. Pitää ymmärtää, että se hirvi elää siinä haukussa, mutta ei se anna lupaa sille kävellä. Niin löytöhaukussakin niin se, että se pysyy siinä kuviossa, mutta kun pannaan mittakaava tarpeeksi hyväksi, niin sehän koko ajan tekee. Eli käyttäkää siinä maalaisjärkeä. Ja kiinteässä uusintahaukussakin se, että kyllä se hirvi siinä tietyssä kuviossa elää ruokailunomaisesti, vaikka se on kiinteässä uusintahaukussa. Kunhan se ei koko ajan kävele pois. Eli selkeästi menee siirtymään, jolloin se ei ole esteenä kiinni. Ja se pitää se kiinteä uusintahaukku olla niin yhtä jaksoinen. Eli jos siinä välillä syntyy siirtyvä pätkä, 5 minuuttia esimerkiksi, niin sitten alkaa vasta se, mitä lasketaan. 2 30 minuuttia ja 1 yli 10 minuuttia. Tarvitaan siihen pysäyttämistä siihen kynnykseen. Haukkuaika tulee suoraan taulukosta. Haukun kuuluvuus. En sano kilometrimääriä huomiseksi. Käyttäkää siinä sitä maalaisjärkeä, koska maastot voi olla hyvin erilaisia. Lunta on puissa, niin mun on turha sanoa, että täältä pitää kuulua 2 kilometriä. Kyllä teillä pitää olla selkeä näkemys siitä, onko se ääni 10 ääni vai onko se 6 ääni. Mutta merkatkaa se ja testatkaa, mihin asti se kuuluu. Ja sillä haukkutiheys, niin se lasketaan
useamman kerran. Kyllä sen kerkiä kerran tunnissa laskemaan. Loppujen lopuksi. Siinä on vaan ryhmän tehtävä niin, että vaikka löytöhaukusta sen ehtii laskea monenkin mies, mutta esimerkiksi ryhmätuomari lähtee sen jälkeen sen haukulle, niin se palkintotuomari laskee sitä haukkuja ja sitten myöhemmin useamman. Ja minuutin jakso kerrallaan. Sekä haukun kuuluvuudesta, tiheästä peittävyydestä, kun annetaan kiihdyttäviä, niin haukkua pitää olla 180. Eli haukkuaikaa pitää olla 180. Sääntökirjahan ei tätä sano, se sanoo, että pitää pystyä arvostelemaan riittävästi. Riittävästi tarkoittaa huomenna, että pitää 180 minuuttia. Sitten yhteistyö ja tottelevaisuus, niin yksi yhteydenotto ennen 150 minuuttia ja toinen 150 minuutin jälkeen. Ei samasta ampumatlaisuudesta kuitenkaan, että toinen 148 ja toinen 152. Eli siinä pitää olla karkko kuitenkin välissä ja se riittää siihen 5 pisteeseen työskentelyaikana. Kun sitä koiraa kutsutaan, se tulee, saahan se tulla kutsumattakin siinä, ei sitä kutsua tarvitse välttämättä. Hauaikana 2 pistettä, jos on hauaikana kytkettävissä ja ellei, eli kalenkin löytö 1 piste. Ja siihen liittyen sitten, niin jos te haluatte, teillä on mahdollisuus se haun aikainen kytkettävyyspiste hakea erään jälkeen. Kun koira on kytketty, työskentely on päättynyt, siirrytään vähän toiseen paikkaan. Jos te haluatte, niin koira irti. Ja kuitenkin vähän kauemmas, ettei tuohon viereen, että sitten kutsutte koiran ja se on siinä. Silloin testataan se haun aikainen kytkettävyys. Hakuakin saa testata, jos on sitä mieltä, että koira lähtee vielä hakemaan niin erään jälkeen. Ja erään lopussa, niin sitten se heti kun päästään kutsumaan, niin koira kun tottelee kutsua, niin sitä tulee 3 pistettä. Jos se tulee haukusta, se olisi 3 pistettä, 2 pistettä ja sitten otetaan esimerkiksi karkolta. Mutta jos se joudutaan karkottamaan, kun erä päättyy, koira ei tule kutsusta ja isäntä karkottaa ja sitten ajetaan väliin. Se on se 1 piste. Se ei ole hirvi työskentelystä kutsuttu, vaan on itse tehty se tilanne, missä päästään kutsumaan. Ja siinä periaatteessa, kun se erä päättyy, niin ellei sitä koiraa saa kytkettyä, niin tunnin päästä viimeistään sitten koettaa. Miettikää sitä, että täällä on 16 koiraa ja jos te olette siellä niitä, jotka viimeisenä löytää, niin jos on suinkin mahdollista, niin ryhmä tänne sitten, kun erää on ohi mahdollisimman nopeasti. Ilmeisesti nuo löydöt on tarkoitus ilmoittaa, mutta mihinkä numeroon ne ilmoittaa? Se tulee tuossa arvotustaulussa. Aha, taitaa olla Teuvon numero. Siitä tietää. Häiritsevää estettähän ei enää ole olemassakaan, eli sitten kun se todetaan, että löytö on tapahtunut, niin 300 minuuttia on työskentely. Onko kysyttävää? Kuule, onko se hakuleikki, jos se aatolla käydään ruorahakemassa? Kun se on laskettu hakemaan. Se härri ja aatolla käydään. Kyllähän se hakulenkki on. Hakemasta haetaan, mutta sekin on haussa otetaan huomioon. Hakuarvostuksessa. Sääntökirja on sanonut, että koira tulee ryhmän, mutta ei semmoista leikkiä. Jos ei se tuu, niin pakko kasvaa hakea. Mutta se on ilman muuta otettava sitten huomioon siinä arvossa. Ei se enää välttämättä, jos se useamman kerran haetaan autolla, joutaa hakulenkiltä hakemaan, niin ei se mitään kiitettävää hakua kyllä. Et sitä on ihan turha esittää sille. Niitä voi ilmetä, jos ei ole peuroitu. Kysyä saa, minä en välttämättä muista, onko minä ihan kaikkia puhuntaa. Se, että ei tarvitse minun puhua, tämä on se kirja. Sen vaan mennään. Haukun kuuluvuuden arvostelu on sellainen, mistä teidän pitää käyttää maalauksia. Eli minä en voi sanoa joka maastoa tasapuolista ollut. Sitä pitää ne voi olla niin erilaisia nuo maastot. Etäisyydet on sellaisia ja onko kuinka paljon kuinka puissa. Mutta testatkaa kuitenkin se, mihin asti se puhuu. Ellei, niin minä omasta puolesta toivotan kaikille huomista päivää varten
hyviä löytöjä ja pitkiä haukkuja. Itse arvostan sitä koiraa, joka pysyy metässä, mutta sääntökirja arvostaa sitä, joka saadaan pois silloin. Ja muuta kuin riskiä paikkaa.